Terve taas YouTubeen! En mä tiedä, mulla ei tässä ole minkäännäköistä asiaa, mutta no, eilen saatiin mamma ja pappan tykönä mopo kuntoon. Sitten vaihdettiin Jaripalata jättää vastaavaa. Lähden kohta ajelemaan keskustaan mopolla ja muutamat pullot kauppaan ja sen sellaista. Ja en mä sit tiedä, varmaan menen Munavakaalle montuille ajelemaan tai jotain vastaavaa. Tai sitten, en tiedä. No, kuitenkin, ei mulla välttämättä muuta. Nähdään ensi videossa. Kiitos. Niin. Minkälaisia videoita te haluaisitte, että laitan YouTubeen? Mulla ei ole minkäännäköistä ideaa siitä, että millaisia videoita pistetään, eli pistäkää tonne alapuolelle kommentteihin sitten, millaisia videoita haluaisitte, ja kysykää multa kaikennäköisiä kysymyksiä, mä vastaan niihin parhaani mukaan, mutta mä en välttämättä tiedä kaikkia vastauksia. Ja anteeksi, ettei mulla ole paitaa ja housuja, mä heräsin just tuossa 5 minuuttia sitten ja pistin koneen päälle ja et nyt laitetaan uutta videoa YouTubeen ja sen sellaista. Niin, et en ehtinyt laittamaan. No, mä voisin tosta äkkiä käydä hakemassa hupparin päälle, niin käyttää vähän paremmalta. Sopiiko se teille? Joo, eli nyt on taas paita päällä. No niin, nyt. Niin, muistakaa kommentteja tonne alapuolelle. Ei mulla muuta, nähdään ensi videossa. Kiitos.